No niin, tällaisten valmiina kaikki tähän lehdistilaisuuteen. Korsikaotteluun pyrintö, Espa United pyrintö voittoista 7-87 paikalla. Meillä on vierailijoilta Jeff Ivy sekä päävalmentaja Ville Neva pyrinnöltä Sami Toiviainen ja kapteeni Lehto. Jeff Ivy, your comments of the game. Congrats to Pirinto. Good luck to them in the playoffs. As of my thoughts are on next year and not letting this happen again. So, how you put together this season for Espoo United? For me, it's tough. It's tough to be where we are. I think unfortunately it was I can confidently say and sadly say that I feel as though we underachieved a bit this year, but. That's just from my perspective, and we're going to use that as a lot of motivation for next year. I have to make one more question to you about the. You will be the future legend of the Finnish basketball league. Do you still continue your career in Finland? Maybe that's just your perspective, but I have another year on my contract here in Espoo United. So, assuming everything was going in the right direction, then yeah, I'm going to be back here. Great. Thank you. Kapteeni Lehto, kommentit ottelusta. Hyvä voitto, varsinkin näin lähellä playoffeja. Tärkeintä saada homma radalle, kun me tässä viime aikoina nyt ihan hirveästi olla voitettu näitä matseja. Ja ensimmäisellä puolella puolustus vähän oli ehkä hieman passiivista. Me vähän yritettiin turhan fänsejä juttuja, mitä me ei ehkä niin kuin ihan niin paljon olla harjoiteltu, ja toisella puolella mentiin siihen meidän vanhaan omaan pelityyliin, mitä me ollaan, tai oikeastaan puolustukseen, mitä me ollaan harjoiteltu ja tehty koko kausi, niin se rupesi sitten kolmannessa erässä näkyy, ja siinä pystyttiin ratkaisemaan peli tänään. Niin, Korisviikka alkaa tämän runkosarjan osalta olemaan kohta päätöskierrosta vaille loppu, niin mitkä on mietteet nyt tästä eteenpäin, että millä mietteen lähdetään kohti playoffeja? Sijoituksella nyt ei ole mitään syytä spekuloida eikä mitään, mutta niin mitkä joukkueen yleiset mietteet? No totta kai keskiviikon matsi vielä tietenkin täytyy pelata, että siinäkin kuitenkin jonkin verran panostaa, että voittamalla se matsi, niin voidaan olla neljäs, mutta tietenkään kaikki on jäänyt omissa käsissä, mutta no hyvillä mielillä. Kyllähän näitä tietenkin koko, varsinkin ehkä kokeneemmat pelaajat näitä pelejä kuitenkin sitten odottaa, ja nyt kuitenkin sitten kaikki periaatteessa nollaantuu ja millään menneisyydellä ei ole mitään merkitystä, ja hyvillä mielin. Ei se nyt, mulla nyt ainakaan hirveästi ole siellä sellaista joukkuetta, että niin kuin ketä mä eritoten nyt en haluaisi vastaan pelata, että ihan periaatteessa kaikki kelpaa ja katsotaan sitten, mitä tulevaisuus tuo tullessa. Viimeinen kysymys sullekin, mikä tuntuma tällä hetkellä itsellä? No, mä en osaa sanoa. Kai se tästä lähtee. Ei muuta kuin pääsee sen viettöön mämmiä syömään. Kiitos paljon. Ville Neva, se oli sitten tältä kaudelta viimeinen ottelu, niin summaatko vähän ensiksi tätä ottelua ja sitten yleensä kautta? Joo, tämä ottelu oli jollain lailla vähän niin kuin meidän kausi. Meillä oli hetkemme, on varmaan mitä tässä osaa sanoa näin nopeasti. Siellä oli paljon sinnikkyyttä ja siellä oli paljon semmoista lähestymistä, että uskottavasti kamppailtiin tämän ottelun voitosta. Semmoinen 23 minuuttia. Puolustuksessa tapahtui virheitä, hyökkäyksessä tapahtui parhaimmillaan tosi hienoja juttuja. Sitten kolmannella jaksolla meni heittoja ohi ja sitten tänään ehkä sitten loppu siihen. Koko kauden näkökulmasta niin vähän tämmöinen sarjanousijan opettelu kauteen, että meillä oli ehdottomasti hetkemme ja on fiilis, että me oltaisiin voitu pystyä kovasti parempaan. Tämä on nyt kuitenkin se, missä me ollaan. Turvassa sarjapaikan osalta, mutta katsellaan, kun 8 muuta joukkuetta pelaa keväällä. Kiitoksia sitten ja oikein hyvää kevään jatkoa ja
pääsiäistä. Kiitos. Sami Toiviainen, tässä eletään nyt vielä mielenkiintoinen viimeinen kierros edessä. Periaatteessa kaikki auki 4-7 sijaan. Otetaan ensiksi tämä ottelu käsittelyyn ja käydään sitten hieman tulevaisuutta. Joo, eka puoli aika kokeiltiin, harjoiteltiin pelitilanteessa asioita. Oikeastaan aika 17 minuuttia ja sitten vähän vaihdettiin juttuja. Siinä ja puoliajalla palattiin, niin kuin Antero sanoi, niin takaisin vanhaan ja se oli hyvä nähdä, että se toimi. Meillä ei ole kuitenkaan hirveästi aikaa uusia juttuja, pieniä viilauksia tuoda tuohon mukaan. Ja kolmas jakso, neljännen alkukin vielä, niin pelattiin hyvin, päästiin niin kuin tekemään niitä asioita, missä me ollaan hyvä. Ja hyvä päättää tämmöiseen voittoon runkosarjan viimeinen kotipeli ja löytyi taas asioita, mitä taas muutama päivä aikaa harjoitella ja toivon mukaan menee eteenpäin. Niin, kohtaan alkaa sitten ne, mitä varten tässä on ilmeisesti harjoiteltu tosissaan nyt koko kausi ja muuta, niin minkälaiset mietteet valmentajalla on niin kuin tässä kohtaa, kun periaatteessa kaikki on auki 4-7 ja sitten alkaa ne kauden tärkeimmät pelit? No ensinnäkin tosi iloinen siitä, että meillä oli tänään toisen kerran tällä kaudella se kokoonpano, mikä meillä olisi tietysti on voinut olla koko kauden, kun Joonas teki paluun kokoonpanoin, vielä peluuttanut, mutta varmaan keskiviikkona on se hetki, että Joonas ottaa ekat minuuttinsa taas pitkään aikaan. Luottavainen siihen, että kun me ollaan joukkueena, meidän ei edes maksimi, vaan hyvällä tasolla, niin me pärjätään, mutta sitten tietysti pieniä asioita, mitä kauden mitta on näkynyt, että missä me ei ole niin hyviä, että saadaanko me ne semmoiseksi, että ne ei meitä haittaa peleissä. Ja sitten se vastustajat, se määräytyy sen keskiviikon jälkeen, että kauheasti ei voi valmistella etukäteen vielä, että kuka se on. Totta kai kyllä mä vähän valmistelen silti jo paria joukkuetta vastaan. Ja sitten se alkaa, kun Kouvolasta lähdetään ajamaan, niin se valmistautuminen sitten siihen sunnuntaan. Palataan vielä tuohon Joonas Kaveinin mahdolliseen paluun kentille, niin mitä Joonaksen mukaan tulo tuo joukkueelle? No Joonas oli eilen ekoissa 5-5 harjoituksissa pitkään aikaa. Joonas on harjoitellut ihan älyttömän määrän muuten. Niin se toi heti, niin kuin Antero sanoi tänään hyvin, että jotenkin se vaan oli se meidän harjoittelukin heti parempaa. Ja Joonas tietysti tuo meille vähän heittouhkaa lisää ison miehen pelipaikalle, atleettisuutta, ennalta arvaamattomuutta, se on ihan varma, mitä Joonas tuo. Et katsotaan pikkuhiljaa, niin pitkä tauko takana, että mitä ne minuutit on ja missä vaiheessa, mutta tuo se meille ainakin yhden lisämahdollisuuden. Kiitoksia. Mutta hyvää jatkoa, herrat valmentajat. Hyvää pääsiäistä kaikille.